aina silloin tällöin tulee joku sana esille, esimerkiksi paikkakunta tai joku ulkomailla oleva paikka, niin mä haen sen tiedot jos sitten haluaa jotain asiaa niin kuin kysyä tai tiedustella, niin niiden nimien ja asioiden kirjoittaminen on hieman ongelma. Noita hakukoneet, niin ne auttaa silloin parhaiten, jos ne osuu niin kuin ihan A-nappiin, B ne ymmärtää kirjoitusvirheet ja C ne niin kuin antaa järkeviä ja sopivat mittakaavassa niitä vaihtoehtoja. Ei ole liian paljon eikä liian vähän. No se, että jos mä niin kuin lähetän joku tekstiviesti, ne kirjaimet on usein vähän semmoinen pieni. Ne saattaa tulla niin kuin kirjainvirheitä, kun se on niin pienessä tilassa. Kun katsoo ne nuoria, jotka naputtelee niin hyvin. Mutta se saisi olla niin kuin helpompi se, ehkä isommat ne numerot. Ja tässä se, mihinkä kirjoitetaan kirjaimet ja numerot. No kyllä se on toi hakukone, mikä on tullut mainittu, ja sitten valikko on yksi. Kolmaton fontti, se on joko liian pientä tai on kirjoitettu vähän liian hienoa tyyliä. Tai on englannin kieltä tai jotain muutakin kieltä, ja sitten on ehkä kirjoitettu vähän liian viralliseen kieleen. Jos tässä on tuommoinen uutinen. Tuo mä painan. Se anna eteenpäin. No. Saa tiedon nopeasti. Se on vähän niin kuin essettömyys, kun jotain, että vaikka pyörätuoli-ihmisä menevää kauppaan, niin siinä on te liuska. Jotta ei ole liuskaa, niin sitähän ei sitten niin vaan marssita sinne pyörätuoli-ihmiselle. Tai jo ton äiti pyörätuoli, ei kun ton lastenvaunujen kanssa. Niin se on vähän niin kuin tietokonemaailma, että on essettömyys. Teknologiahan kehittyy nopeammin kuin ihminen. Mä kokisin, että jos niitä tehtäisiin heti alussa lähtien mahdollisimman nopeasti, hyvin selkeät ja saavutettavat, niin vanhuset pääsivät, niin kuin minä tai kuka vaan meissä pääsivät, niin kuin he yhteiskunta mukaan. No niiden pitäisi ottaa, jos mennään iän mukaan, niin vanhuset kokeilemaan niitä tuotteita. Myös, jotta puhutaan kehitysvammaisista, niin kuin esimerkiksi vaikka minä tai joku muu vähän, jolla on joku vammajuttu, vammautunut tai syntynyt vammaisen, niin sitten ne pitäisi ottaa mukaan. Myös maahanmuuttajat, niitä ajatellaan taas. Eli kaikki kohderyhmät ja myös ihan normi-ihmiset, joilla ei ole vaikka koneita käyttöä, tai on, mutta se on jo vanhentunutta tietoa, niin kannattaa ottaa niin kuin mukaan kokeilemaan. No selkeästi meille .fi:stä löytyisi kyllä. Siellä löytyy kaikki hyvät ohjeet, että miten hakukone tehdään ja miten sehän muutenkin saavutettavat nämä jutut.